Motherfucker, se on saatana rakekokki täällä päivä ja meikälään on ostellut saatana tomaattia näköjään ihan vittuu raivolla, niin kuin sanotaan. Se ihan vahingossa tuli osteltua, siis mä aina mietin kaupassa, että olikohan mulla tomaattia. No kyllähän sitä aina niin oli, mutta sitten tuli ostettua vaan lisää. Sitten mä kellasin, että ei vittu, pitäisikö noista duunaa joku safka. Ja googlettelin sinne ja sieltä löytyi sitten tietysti kaiken näköistä reseptiä. Mutta yksi mikä pisti ehkä vähän niin kuin silmää, niin oli tämmönen keitto. Ja se oli kylmäkeitto vielä. Ja sitten saatana, kun tässä on nyt vittu hikoiltu yli saatana kuukausi näissä vitun seksi motherfucking helteissä vittu, mikä on meikäläiselle ihan saatana pelkkää tuskaa ja vittu kidutusta koko vitun helle. Saatana kesä vois painua vittuun mun puolesta saatana. Fuck yeah! Piti ottaa oikein saatana lunttilappu, kun oli niin hienosti kirjoitettu tähän näin. Sitten keiton nimi on Salmo Reijo keitto. Eli siis Salmonella Reijo keitto. Motherfucker. Siis tää on alkuruokana tai lounaana tarjottava kylmä Salmo Reijo on espanjalainen gazpachon serkku. Niin vitun vaikeet sanoa, että saatana pakko oli kirjoittaa paperille. Tuo gazpacho itse asiassa on tuttu. Jostain varmaan sitä tullut duunattukin. Sehän on kans joku semmonen tomaattisa kylmä keitto. Elikkä tää on nyt niinku serkku. Nyt lyhyä saatana serkku vittu fiipaleiksi. Vittu tehdään safkaa siitä, niin kyllä. Mut ei mitään, lähdetään niinku duunaamaan. Tomaattia laitetaan 3. Mä kyllä teen nyt tästä vähän isomman keiton, kun tot saatanan tomaatti on joku vittu miljoona tossa noin. Sitten ne tulee paahtoleipää. Mitä vittua? No ei saatanas, pakko laittaa. Mulla ei itse asiassa on paahtoleipää muuta kuin pakkasessa. Tossa oli 2. Mutta jos mä tehdään vähän isompi mälli, niin tossa on niinku 3 ja sitten tää saatanan kantapala. Periaatteessa nää vois olla kans niinku kylmänä. Vittu mä näet mitä alla. Saatana niinku lämmittelemään. Mutta mehän voitais tehdä pitkästä aikaa mikrokahvaa, koska sitä on niinku pyydelty tuolla internetin kaikilla vitun keskustelupalstoilla niinku ylilaudassa ja tuolla noin vittu ne huutaa siihen niin, että tee nyt sitä vitun mikrokahvia, huoraa! Niin nyt vittu sit tehdään. Paitsi että vittu, ei mulla ole kahvia, paitsi jotain saatana pikakahvia. No vittu, voi sitä tehdä siitä saatana silleenkin. Täällä on muuten joku vanha. Viimeiset kahvit on vedetty tohon noin, no voi vittu morjasta pöytä. Ei siinä sit saatana mitään lyöä siihen vanhan päälle vaan siihen tulee vaan paremmat aromitik, kun heittää vähän vanhaa, sit vähän vaan vettä. Paljonkohan tuohon kehtais laittaa. Tuommoinen joku töräys ja laitetaan se tiputtelemaan ja sitten mikron kautta tykitellään se menee. Mut nyt niin siirrytään takaisin tähän näin. Sitten tässä oli muut ainekset: valkosipuli, sitruunamehu, suola, pippurit, viinietikkaa, sokeria, oliiviöljyä. Ja sitten tässä oli säilyketomaatteja, mutta niitä nyt meikäläiselle ollut. Mutta laitetaan tämmöistä paseerattua tomaattia. Luultavasti tää on niinku tämän Salmonella Reijo keiton totaalinen raiskaus, mutta niin ei sille nyt saatana maha mitään, kun ei nyt ole saatana säilyketomaattia. Ja mä kelaan, että siis tää paseerattu tomaattihan on sellaista, jossa nyt niinku ihan saatana aukastais tää vitun purkki nyt. Siis jos tätä nyt ottaa ihan siis vaan tosta auki näin ja juo ihan niinku tällä. Tämähän on vittu joku suuräjähtääkö vittu saatana sylkerauhaset saatana suihkua kuin geishirit se vittu tuolla saatana suussa. Siis tossa on niin vitusti makuu, niin mä veikkaan, että se kyllä toimii ihan saatana hyvin. Hei, mitään saatana, aletaan vittu tuuppaamaan näin vittu tosta noin kaikki vaan vittu palaseks. Noin ikkäästi, siinä ne on palasina, sit aletaan vetää niitä tonne, ei vittu. Tää on kyllä aika, ei vittu se jotain saatana hytty se, joku vittu kärpäsi tuolla saatana sisällä, pitäisikö ottaa saatana vähän tiskaa nyt kuitenkin silleen tosta enimmät
Aitskuppa salmonella vittu sarssit vittu ja lyö se tohon noin. Tuli muuten mieleen tästä safkasta, kun tää on tämmöstä vittu jotain niinku siis leipää ja tomaattia. Niin tää on varmaan vähän sellainen niinku italialaisten pizza tyyppinen semmonen vitu köyhiä joku, että mitä voin kaapista. Tai siis niinku raivokopin, mitä raivokopin. Vittu kun ei enää puhekaan luista saatana tää näin. Tässä käytät tuulatin, vittu kääntää tänne päin ja laittaa, ei pois päältä, kun saatana lisää vittu höökiä. Kuuluukohan tää tossa äänestää saatana humina, no fuck it. Vittu mä inhoan tätä vitun kuumuutta. Vittu, tuliko selväksi? Saatana vittu varat. Joo, laittaa se puhaltaa tonne. Niin, siis ei enää puhekaan toimi vittu, kun on niin vitun kuuma. Aivot sulannut ja vittu kuukausi sitten. niin siis ihan kuin raivokokilla. Tää, että mitä vaan kaapista löytyy, niin tää salmonella reijo. Eli siis salmoreijo keitto, niin vaikuttaa vähän samantyyppiseltä, että siellä on joku Francisco Francon aikaiset saatana ihmiset nähnyt nälkää, kun se on vittu niitä siellä kiruttanut, vittu mennään tulee, ei ole vittu ruoka ollut missään, niin sitten ne on keksinyt tämmöisen ruuan, niin en tiedä mikä oikeasti historia on, mutta vähän semmoiset haiskahtaa, mutta ei siinä mitään, lyö nää saatana tonne noin. Kyllä vittu saatana aika paljon, itse asiassa tuli niin mahtaakohan tää jaksaa myllyttää missähän vitus toi kansi on no niin se on varmaan täällä. Mitä vittu? Just saatana pesukoneesta irtoiltaan. Osi vittu. Kaikki vittu ajoo. Ai niin, mutta ei kannattaa ehkä vielä kuitenkaan tohon noin. Ja meillähän on täällä saatana mikrokahvit valmiina. Tai siis toi kahvi on nyt. Se on valmis. Lyö sitä vähän tonne. Vittu minkähänlaista saatanan kurapaskaa tästä oikeasti tuli. Sitten mikron kautta otetaan se mikron exquisite saatanan maku. Nystyröitä hivelevä vittu pugee siihen niin mukaan. Niin sillä aikaa mietitään tässä näin lyö sinne noin kaikki muut systeemit. Eli oliiviöljyä, se oli joku 3 ruokalusikallista. Tossa on nyt ehkä vähän enemmän lyö tää sinne toi. Ja sit siinä oli vettä joku desin verran, niin tää tulee tästä, kun huljutellaan tää tyhjäksi, niin siinä on ne vedet. Sitten oli luikaus sitruunamehuu, semmonen kunnon, ai niin siinä on vittu tossa paseratus tomaatista, niin käykö hyvät hapot, no on nyt ainakin happoisaa saatana, sit suolaa ihan vitusta, no laitetaan nyt ton verran, siitä nyt edes mennyt niin kauhean vitusta. Sitten pippurit riittävästi sitäkin sinne, niin sitten tuli se valkosipuli, kynsi olisi pitänyt laittaa, mut tämähän on vittu ihan yhtä kovaa. Onko se niinku lusikka per kynsi? Kunnon valkosipulit saa olla. Lyö se nyt 2, 3. 3 siihen ensin ja sitten lisätään lisää, koska sitähän pakko varmaan siihen lisätä lisää. Koska siis näähän on jollain satana herkkä. Suilla on aina vittu tehty nää suomalaiset reseptit, vaikka tää on siis espanjalainen, mutta tää on varmaan silleen suomalaiseen makuun vittu muodattu taas tää. Et siinä on liian vähän kaikkea. Niin laitetaan sokeria ehkä nyt ihan vittu saatana. Niin sit se oli vielä tää viinaetikka. Sitäkin semmonen, tästä tulee. No laitetaan tommonen, lisätään sitten lisää. Lisätään lisää, no vittu kato perkele. Sitten otetaan tää mikrokahvaa. Motherfucker. Nyt haistellaan ja maistellaan. Elikkä tää oli saatana vanhat jämät ja sitten vittu Nescafeta pikakahvia siihen ja mikron kautta vittu kunnon aromatiksit tähän näin lähteekö ihan vittu pää ja taju. Hyi vittu. Ihan saatana hyvä. Mut ei siinä mitään. Nyt keitellään tää paska kasau. Elikkä sit vaan kansi kiinni ja
taas on ne kuuluisat omaiset nähnyt, niin mikäs tässä olisi järkevää? Onko niinku tommonen, tää on niinku smoothie, pistetään toi smoothie toinen. Kyllä se siinä lähti tykittelemään. Kohtaa toi kerää kierroksia tossa noin kun tätä smoothie toiminnossa, niin se vittu ajaa vittu ihan reikäpäässä tuolla lopussa. Nautiskellaan tätä erinomaista mikrokahvia sillä aikaa. Kyllä. Ai saatana. Ehkä paras kahvi, mitä on vittu ikinä juonut. Joo. Noin ikkäästi se saatana lopetti toimintansa siihen, niin otetaan nyt ensin makutesti ihan tosta silleen raakana, että onks täällä niinku tarpeeksi kaikkea sekoitellaan sitä ihan tommosen kunnon kauhalla. Noniin, mikäs on tuomio? Joo, aika hyvä. Periaatteessa tää vois, jos nää haluisi ihan kunnolla kylmäksi, niin jäädyttää saatana noi tomaatitkin, niin tulisi kunnon semmoista kalsaa. Tää on vähän semmoista vittu kädenlämpöistä haaleita paskaa. Maku on yllättävän hyvä. Kyllä kannatti laittaa saatana paserattua tomaattia tonne. Mutta nyt aletaan lisäilemään suolaa kyllä, viinietikkaa myös. Itse asiassa sitruunamehuukin voisi vielä. Kaijanäpispurihan siinä ei puhuttu, mutta meikäläinen haluaa vähän semmoista pientä potkua, niin olisiko tommonen kevyt kaijanäpippuri tömäys sinne, niin katsotaan uudestaan lyös tosta vaihan tolleen. Jees, ajaa, se on valmista paskoa, tai en tiedä onko vielä valmista, mutta tää toka kiekka, sit taas vähän sekoitellaan, just on vittu sekoittanut tuolla saatana blenderille, vielä pitää vittu sekoittaa, noniin, mitäs sit? Joo, ehkä sit sokeria tuli nyt vähän liikaa, etikkaa ei ainakaan tarvi liikaa, siis lisää. No siinä kaijanäpippurista tuli nyt se snadipotku. Vittu, kuin vitustot suolaa saatana pitää tonne laittaa. Se on normaali järkevä ihminen nyt enää laittaisi vittu yhtään vittu suolaa, kun sydän on jo pysähtynyt muutenkin, mutta niin laitetaan nyt vielä vähän ja pikku sekoitus tuohon päälle. Litki, se on siellä sekoittunut ihan hyvin. Sitten muljautetaan taas tuolta. Nyt saatana suolat kohdilla. Joo, no. En mä tiedä miten se suola nyt ylipäätään tuolta pitäisi tulla. En mä nyt saatana enempää sinne viitti laittaa. Sokeriin meni suht ok. Ehkä vähän vähemmän olisi voinut löräyttää. Etikat on kohdillaan. Hapot on kohdillaan. Ja se suolakin oli ihan jees. Se kaijanäpippuri toi kyllä just hyvän semmosen pienen säväyksen kyllä tohon noin silleen, että mutta ei sitä nyt tietenkään pakko, ei sitä edes ollutkaan tossa ohjeessa. Että mutta jos haluu pikkasen potkuu, chili voisi olla ihan hyvin. No mitä nyt vittu keksit sinne jotain saatana habaneroa. Tykittelet sinne menee, jos haluat silleen, että on vittu suu räjähtää ja pää räjähtää vittu. Ripulit lentää vittu saatana pitkin seiniin, niin sit ei muuta kuin laitat sitä mitä haluut. Mut tällä oli kyllä ihan niinku hyvä, mut sit testataan ihan silleen piruuttaa vittuillakseen niin sanotusti, lyöstään nyt ensin, otetaan tällä niinku smoothie-tyyppisestä, maistellaan niinku tosta lasista, että miten se olisi niinku, jos tälleen makustelis sitä, kyllä, miksei, voisi se mennä tolleenkin, mutta melkein maksimissaan lasista ehkä ton verran, se on jotenkin semmonen vähän jotenkin kummallista vetää sitä tosta lasista tolleen, mut heitetään se niinku, että leikitään, että se olisi niinku keitto. Ja sit on muuten vittua muuten maku, saatana.
Vittu. Hyvä tuli. Helvetti. Ja jos tää olisi niinku leiketä, että tää on niinku tämmönen keitto, tää vittu leiketä, kun tää on saatana keitto. Mutta että se olisi niinku tos lautasella, tää olisikin hyvä kompa, saatana, juo lasista ja sit vetää tästä saatana vittu keittoa, vittu morjes. Mut joo, tohon vois heittää periaatteessa mitä siihen sopis, niin joku basiliski siihen, niin sisilisko siihen, niin tai joku persilia, tai itse asiassa muuten siinä ohjeessa oli, että vois laittaa mantelilastua. Joo, no en mä tiedä. Mulla on tuolla kokonaisia manteleita. Noi periaatteessa vois laittaa siihen, jos haluaa vähän purutuntumaa. Toihan niinku tommonen perussosakeitto ja se joskus tullut siihenkin heitettyä vähän pannun kautta, kun pahtaa sitä mantelia, niin tulee semmonen rapsakka, semmonen sipsimäinen. Sipsestä tuli muuten mieleen, että mulla on tää sipsi. Laittaa täällä on jotain jalapeno. Sipsiä niin raiskataanko nyt ihan silleen huolella. Eli sipsu siihen päälle. Maistetaan. Mut maistetaan eka ihan tolleen raakana. Tästä vaan. Sivistyneestä lusikalla. Kyllä. Erittäin paljon parempi kuin tosta lasista vedettynä. Ei kannata vetää silleen smoothie meiningillä. Sipsi siihen. Toimii. Kunnon vitu white ras. Tää on varmaan just jonkun satana fine dining mestan semmonen vitu Uno high class vitun alkukeitto ja sit tulee raivokokki roistolainen ja lyö sen ihan saatana läskiksi, lyö siihen sipsin päälle. Mut tuo kokoinen keitto niin ehkä alkaa olla niinku maksimeet. Se on niinku liikaa. Sitten pitäisi olla joku, no ehkä joku patonkin, mitä dippailee tohon silleen, että saa vähän jotain muuta ja sitten pikkasen jotain valkkarikiskoa siihen, niin pullollisen menemään siihen perään, niin sillähän se niinku menee. Mutta ihan tolleen raakana kun vetää, niin menee kyllä saatana makunystyrät vittu tukko aika helvetin nopeeseen tahtiin. Mutta siis, halpa ruoka, niin kuin sanoin, niin tää on varmaan jonkun espanjalaisten köyhien keksimä silloin joskus heidän pula-aikanansa. Ja selvä. Suosittelen ennemmin sen vetämään tosta lusikalla, kun juomaa tosta. Se oli vähän sellaista, en mä tiedä, itellä ainakin vähän semmonen refluksi. Suuri puli meinas alkaa niinku tulee silleen vittu sieltä. Niin. Mutta tää oli hyvä. Kannattaa ehdottomasti tehdä. Sitten ei muuta kuin vittu näkemiin ja kuulemiin.